ei pöliise ja ei tule sitä epätoivottua vesisadetta. Moottoririkko tällä kertaa. Niin kyllä, tää pitäis. Kisapaikalle on saavuttu. Auto käyty katastamassa ja vähän sen saatu jo remontikorjuutakin aikaa. Akku meni ainakin vaihtoon. Todennäköisesti se ei ollutkaan siinä se vika. Se ei oikein taho jaksa startata. Katsotaan nyt, ladataan vielä tuo akku täyteen, vaikka se pitäisi olla täynnä. Ja toivotaan parasta, ettei tarvi ruveta starttia vaihtamaan. Eihän se iso homma ole, mutta joutuu ehtimään kuitenkaan varaa starttia, ei ole mukaan. Keli on ainakin tällä hetkellä tosi hyvää ja lupailee pitkin päivää, että puolipilvistä ja melkein nolla tuulta. Toivottavasti rata on hyvin suolattu, että ei pöliise ja ei tule sitä epätoivottua vesisadetta. Eiköhän se siitä päivällä he lutviutuu. Pojat vielä vääntää akun kiinnikkeitä kiinni tuossa kunnolla. Varmasti pysyy kiinni. Osallistujakattaus on ihan hyvä, mitä ennakkoa on kattonut. Ja 192 ennakkoilmoittautumista taisi olla kaikissa luokissa. Meillä ajaa senioreissa eräs joensuulainen kuski. Sille möin ajopaikan, että toivottavasti auto jää ehjäksi sinne, että pääsee hänkin ajamaan. Ja minä ajan yleisen ja tuupparit. Semmotti. Katsotaan miten päivä tästä etenee. Thank you.
Kenen? Joo, alkuerie kolmas. Lähössä. Lähössä tuntuu rätäävä ja käyvän kolmella, kun päästään vihdoin lähtemään. Radalla kaatunut auto ja sitä odoteltiin tuossa aika pitkä tovi. Oli melko lämmin. Kävin puhtaasti, kun nostin lähtökierroksen, mutta sitten kun nostettiin kytkin, niin kolmelle tiputtiin. Kakkoselle vaihtaessa joskus silloin. Sieltä heräsi neljäs pytty, mutta siellä oli jo myöhäistä. Siinä oli malinen ja toinen piiatti tullut ohi, mutta kolmantena sitten ajettiin maaliin. Rata on liukas. Liukas ja vähän mujuunen, että takalenkillä on vettä aika paljon. Siellä pitää olla varovainen, kun sinne menee, ettei spinnaa. Muuten ihan ok. Vaihdetaan nyt, tämä Miikka vaihtaa tulpat sinne. Katsotaan aukeeksi moottori tosta paremmaksi, todennäköisesti kyllä. Vähän siellä ehkä olisi pitänyt enemmän avata tuota lähössä tuota moottoria kierroksille. Ehkä kastellu jonkun tulma. 17 lähtö on seuraavana välierissä. Tää on oleva kakkosrataa siellä. Toivottavasti sieltä mennään vielä ongelmitta jatkoon. Muuten tuntuu ihan hyvältä. Jarrut päivitteli viikolla. Vähän linkku suvetti tuota polkimelta, kun sillä on tuplaa polkimelta. Tuntuu pysähtää jopa. Aiemmin siellä ei ollut mitään pohjaa. Todella huono tuntuma, nyt sillä tuntuu olevan jarruteho jonkun verran. Paikanni. Mitä me tehdään tänne? Me vaiheltiin vähän uusia tuluppia sinne. Käsky kävi, niin silloinhan vaihdellaan. Toni varmaan jo selitti ongelman. Niin. Nyt on uudet ja tuolla on vanhat. Onhan ne vähän nokeentunut. Jos se paranisi sille. Ei kai täällä muuta ihmeen. Hyvä. Huukku kiinni. Uuteen koitoksi.
Sehän meni vahvasti tässä kotikida. Kotikisa. Skapat. Moottoririkko tällä kertaa. Ja rupesi naulaamaan ekalla kierroksella, rupesi pikkusen puutumaan ja siitä ei päästy kuin 100 metriä. Niin rämähys ja savut pihalle. Öljyt tuli sinne kankaalle. Vielä on huohotusreikä tullut. Huohotusreikä lohkoon ja nämäkin saat oli tässä tältä erää. Mikä on mekaaniko. Mielipide. Ne oli aika nopeat kisat, niin. Joo. 1,5 lähtöä tai 2 lähtöä. Mitä siinä nyt pääsi ajamaan? Mm. 1 lähtö ja puolikkaas. Niin, niin, kyllä. Ei, muuten ihan hyvällä mielellä tultiin. Oli se ekan lähön jälkeen näytti aika hyvältäkin. Että voisi pärjätäkin. Joo, kyllä siihen oli. Siihen oli kyllä edellytykset, että finaaleihin pitäisi päästä tällä. Mutta sitten kun katsoi noita inkaareja ja ulkovideoita, niin sehän rupeaa puutumaan tämä auto. Se ei jaksa mennä tuonne pääsuoran päähän niin hyvin, mitä se on aiemmin jaksanut. Sitten siinä, missä se räjähtikin siinä lähössä, niin se rupesi puutumaan jo siellä jo vähän aiemminkin. Se kolmella käyminen siinä eka alkuerässä, niin olisiko siinäkin ollut jotakin orastavaa varoitusmerkkiä. Ei sitä joo, vaan siinä kisaan tiimellyksessä älynyt. Niin, huomioi. Niin. Alavampi olisi ollut käyttää koneen auki, kun räjäyttää moottori nyt. Oishan se. Näitä nyt sattuu. Kisat on ajettu ja epäonnea oli, jos jonkin moista koko Pieksämään joukkueella ja tai kuskeilla, eihän täällä joukkuekilpailuja ollut, mutta kuitenkin huoleltiin sitten tuossa. Muita vehkeitä. Niin, Jokkipenaa ja Sepposveskua ja ne ajelikin sitten finaaleissa. Mutta aivan ei voittoa riittänyt tällä kertaa niilläkään. Että. Pieniä murheita, mutta isoja vaikutuksia. Näin on. Että jos jarrut jää päälle laahaamaan ja pienestä käsijarrussa vikaa, niin minkäs sille voit, tiedät? Eihän sille voi. Pari lähtöä siinä meni ihmetellessä ja vaiheltua osia. Saatiin se pelaamaan kuitenkin sitten. Joo. Se on kyllä tässä touhussa. Tulee keksittyä kaikenlaisia uusia konsteja, korjailla asioita. Joo, ja näkee kaikkea uusia tapoja kyllä. Niin, no, kunhan se vaan toimii, niin muulla väliä. Sehän riittää. Ei ole kauneuskilpailut eikä näyttelykilpailut. Joo, nyt odotellaan. Kisat on tosiaan ohi ja ostotarjouksia tekevät jonossa tuolla. Olisiko taas minnekään asti? Odotellaan taas se ainakin tunnin verran, 1,5 tuntia. Tympäin osuus koko lajissa tämä odottelu. Niin kyllä, tämä pitäisi saada jotenkin nopeutettua tämä. Samaa mieltä. En tiedä auttaisiko se, jos ne olisi auki koko kisaan sitten. Eikä tälleen. Niin ostotarjoukset. Niin. Onhan ne se yleisö. Yleisen ja tuota, luokkien vaihtojen välissä nyt tuli ostotarjoukset auki. Käytännössä puolikilpailuahan ne on auki nyttenkin. Mm. Mutta ei porukka niin, tee niitä tarjouksia ennen kuin. No niin, se pitäisi saada nopeutettua. Ennen kuin kaikki luokat on ajettu ja nähdään, että jääkö autot ehjäksi. Ja vaikka ei jäänytkään, niin siltikin niitä yritetään ostaa, mitkä hajosi jo siellä alkuerissä. Niin
mieli saattaa muuttua, niin se vejätetään viimeiseen asti niitä. Mut ootellaan. Ei me nyt suojattu ollenkaan tätä. Jos joku haluaa viiä, niin viekö. Koitetaan ostaa sitten kunkkuun. Niin, se rupeaa olemaan aika lähellä jo. Mahdollisesti Suonenjoelta, jos tämä nyt menee kaupaksi. Kaikki panokset sinne sitten. Niin, kaikki muutama viikko, mitä tässä on aika. Kaiken muun ohella. Mutta hei, päivä oli nätti, aurinko paistoi. Juu. Ainakaan hirveän kovasti palannut. Ei ainakaan vielä. Niin, katsotaan huomenna. Rupee pikkusen kiristää. Niin. Ja Jaanikin siinä vielä hymyilee, mutta katsotaan aamulla. Vähän palaneeksi. No pikkus. Vähän punoittaa. Joo, Jaani lähti tälle reissulle kansanmekaanikoksi mukaan se. Yleensä nuori opiskelija ei paljon kerkeä viikonloppurientoja meidän mukana pyörimään. Niin nyt se kerkesi, kun sovittiin puoli vuotta etukäteen. Tämä on nyt tänne. Muutamassa kisassa ollut. Että... On joo. Kaikki on sovittu puoli vuotta etukäteen. Niin. Joo. Ja pitihän se talvimestikseenkin tulla. Sehän peruttiin silloin. Niin, olihan se siellä mukana se. Käytiin katsomassa. Niin, pyörähtämässä. Haettiin auto pois. Etkö tulis käymään? Ei siinä. Ootellaan loppuun ja... Juu, päivitellään jos... Niin, mitenkä kävi? Jos auto menee, niin päivitellään sitten. Ja jos ei kuulu mitään, niin jää autorailerilla kotia ja kohti uusia pettymyksiä tämän kanssa. Alakerran tekoon pääsee. Motori ulos. Niin. Kansi on todennäköisesti ehjä. Näillä näkymiin, että sieltä tuli vaan veivi kurkkaamaan. Niin, aika nätti oli reikä. Että... Juu. Mutta orastava laakerivika siellä tosiaan oli pitkin aamua ja haisteltavissa kyllä nyt kun katsoo taltiointa ja sit. Mutta ei mitään, jatketaan näin. Yes. No näinhän siinä kävi, että tyhjillä trailerilla tultiin kotiin ja Viitikko sai konevikaisen Fiatin. Lähdetään Suonenjoelle siis ostelemaan autoja tällä meidän pitopelillä ja Miikalle ollaan jo sovittu ajokamat. Sillä vielä ei ole omia kenkiä, kun sillä pitää olla jotkut koko 50 olevat ajosaappaat, niin Seppos Veskulta tulee nelainaan ja saadaan mies viivalle sitten. Jos hän innostuu sitten, niin ostaa omat ajokamat. Mut joo, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kiitos.